Naruja tuo. Mä voin tuon ne. Täynnä tuonut naru. En mä oo. Kysypä. No niin se on. Varukaa aivot. Eikö ole parempaa rihmaa? Tätä ei saa auki kyllä kukaan. Annapa tänne. Mä heitän tästä nyt tuonne. Aivan tuonne. Niin. Nyt on hyvä. On hyvä. No niin, nyt koitakaa. Tuleeko nämä nyt tuota, niin ne makkasalomme tähän nyt kans tänne? Ei, mutta hetkinen. Jos tämä tipa ohitetaan nyt tästä vain, niin suohjelma tulee täältä yläpuolelta. Nostaa tuota loppuraa. Mikä on kärvillä?